Tervehdys arvoisat katsojat, Alajärven Neste Scan Burger. Tuli tossa pieni burgeri syötyä. Ja traktori vieressä tänään on. Toinen traktori jo pongattu. Joo, tästä Nesteeltä lähdemme kohti Vimpeliä. Mä voisin tänään tietysti ajaa tosta vaikka sitten Vimpelin keskusta, ei se iso lenkki tässä sinänsä ole. Mutta tästä kohti Vimpeliä. Täältä suunnasta tullessa niin nämä on vähän vaatimattomat nämä. Sanotaan, tässäkään ei lounas ollut, mutta Scan Burgerin hampurilainen 8,90 €, niin oli se kyllä ihan siis hyvä. Majoneesi oli aika turhaa, että siinä mä oikein tykkään tuosta majoneesista, mutta en huomannut sanoa, mutta ei sillä nyt merkitystä iso ole. Sanotaanko näin, että kun tänään lounaat on ollut vähän huonosti ja syöminen, niin toi burgeri oli tässä kohtaa ihan ok. Nyt ei ole nälkä sitten. Mutta autossahan on tullut kuuma ja mitäs mä teille sanoin viimeksi, että kun kello tulee 12, niin varmaan on 20 astetta lämmintä ja kello on nyt 6 minuuttia vaille 12 ja lämpötila on 20 celsiusta. Eli kyllä se on tänään noussut ihan kivasti. Periaatteessa nyt tässä voisi miettiä vähän, että mistä viile. Mä viittin vielä tuota ilmastointia panna päälle. Ei sitä vielä välttämättä tarvi, mutta kyllä se näillä hetkillä täytyy läsäyttää päälle, ei se ole mikään auto. Jospa vaikka Vimpelissä pistettäisiin ilmastointi päälle. Joo, mä oon periaatteessa tänään ajanut vaan hyvillä teillä, vois näin melkein sanoa. No, tuolla oli tietysti Kuruntie on aikana semmonen vähän ilkeä tie. Ei se sinänsä huono se tienpinta on, mutta se on niin mäkinen ja kapea, siinä on aina omat juttuunsa ja sitten sieltä kun tuli ja sitten Ähtärin kautta, niin se loppu 10 kilometriä Ähtäri ja sen jälkeen 10 se on aikamoista purkkapaikkaa, että siellä ei ole kyllä satsattu tienhoitoon. Mutta muuten tää reitti on ollut kyllä aika siis tänään ihan ok. Eli määränpäänä tänään Kaustinen. Mutta mä teen pätkissä tämän videon, eli ainakin tällä ajokerralla. Toki mulla tulee näitä videoita aina silloin tällä, missä satun liikkuu, mutta mä oon tehnyt vähän joka suuntaan näitä ajoja kyllä kieltämättä. Eikä mulla näissä nyt niin suurta tarinaa ole näissä ajeluvideossa, kunhan tossa höpöttelen. Siellä oli Suviranta, koskahan se peräti joku tanssipaikka. Arvoisa katsoja voisi googlettaa ton Alajärvi Suviranta. Vai onko se jo Vimpelin puolta, en tiedä. Oikealla olisi Luomaho ja Paalijärvi. Ei ainakaan vielä autoa tarvitse sinne ajaa. Se on hyvä puoli. 90 huolto on tehty, vaikka tässä on vasta 86 000 ajokilometriä tien etuajassa. Mutta ei kai siitä iso haittaa ole. Nyt kun muistaa vuosittain tuon öljynvaihdon tehdä, niin 80 rajoitus. Hiljennetään. Suoraan Vimpeli ja vasemmalle Mäkelän mäki. Tässä on jotain teollisuusaluetta vähän
enemmän ja vähemmän. Ruukkiburt. En tiedä kumpaa kuntaa tää nyt sit kuuluu ja katsojathan sen tietää. Kyllä tää varmaan vielä on Alajärveen. Ai että on kaunis kesäinen päivä. Nythän siinä mielessä kun aurinko paistaa ei tarvi niin paljon näitä peuroja miettiä, että yleensä ne menee hämärän turvin täällä tien yli. Siltä pohjalta. No niin, oli se Alajärvi. Nyt tullaan Vimpeliin. Siinä oli Vimpelin kunnan raja. Voihan Vimpeli. Joo, katsotaan jos me päästäis poikkaa siihen keskustaan täältä tultaessa jostain kai sinne tie lukee, että Vimpeli. Otetaanpa tästä muuten hampurilaisen päälle niin kalamiehen kaveripastelli. Näitä mä söin aikoinaan silloin kun mä olin Norjassa töissä, niin tää oli semmonen karkki, mikä oikeesti siellä oli semmonen tuttu ja turvallinen, että Norjassa ne makkarat ja karkit ei ihan ehkä meikäläisen makuun ollut, mutta kalamiehen kaveri kyllä meni. Ne oli kyllä mun mielestä Norjassa hieman väkevämpi kuin Suomessa. Vai oliko nuorempana makuaisti hieman niin ärhäkkäämpi? En tiedä. Joo, nyt me ollaan Vimpelissä jo. Tässä on tätä teollisuutta. Tai siis olihan me tuosta kyltin kohdalta, mutta tarkoitan nähdä niinku. No ei nyt ihan vielä taajama-alueella, mutta melkeinpä Vimpelin tehdasalueella kuitenkin. Vimhalli Oy, okei. Ruukki on tässä oikealla. Mielestäni tuossa Alajärvenkin oli ruukki, eli kyllähän sillä nyt on sitten toimipisteitä. Mutta emme vielä voida olla Vimpelin keskustassa. Tässä pitäisi tulla se hämäräperäisen näköinen motelli ensin. En tiedä onko hämäräperäinen vaan sen näköinen. Suksitehdas museo. Pitäisiköhän sinne lähteä järvisiä ja lampisia ihmettelemään. En ehkä nyt mene kuitenkaan.
60 rajoitus, hiljennamme tunnollisesti. Lapualaus 55 kilometriä ja Koskelaan 7. Koskela taitaa olla paikallinen kylä, mutta Lapua nyt on jo vähän isompi paikka. Ja tässä on tosiaan tää huoltoasema kautta motelli. Ja tässähän on viitta tonne vasemmalle Vimpeliin, niin mennäänpä tämän Vimpelin keskustan kautta nyt sitten. Ja tekoäly, kun kuuntelet tätä lähetystä, niin tee kuvake tästä Vimpeli-keskusta. Joku sopiva kohta, missä näkyy paljon taloja ja kaiken näköistä. Edellyttäen, että täällä on paljon taloja. Joo. Vimpeli City sunnuntai 12.03. Lämpötila 21 celsiusta. Elokuussa mennään. K-marketti on siinä. Ja olisiko toi joku meijeri vanha? Tai uusi, mistä minä tiedän. Vanhat se näyttää, mutta eipä ne pirukoneesta tiedä. Grilli on siinä ja tässä on joku osuuspankki. Siellä näyttää 2-3, mutta se on kyllä vähän liikaa. Grilli. Ei tarkoita, että se minulle on liikaa, mutta kyllä tämä auton mittari on lähempänä totuutta. Eli tässä on City, kahvila on siellä ja kirkko. Ja siellä takana on tuo pesäpallostadion. Joo, ton kirkon tuolla oikeassa kulmassa. Olen tehnyt siitä myöskin ulkokuntosalista videon, että käykääpä katsomassa. Vimpeli Kymiä. Ja nyt jatkamme tästä sitten. Pieni lenkki oli keskustan kautta. Nyt on vähän huonosti toi puhelin, kyllä se tärisee vähän liikaa. Eikö se kohta tipahda, mutta eihän mikään ole ikuista, kuten hyvin tiedät. Eli tästä menemme kohti Veteliä, minne on matkaa 41 kilometriä.